siinä Ruotsin ja otti toisen sijan näissä vuoden 2011 Euroviisuissa, mutta siinä voittaja tuulettaa. Voittaja on siis duo Azerbaidžan ja duo El Nikki. He voittivat 221 pisteellä. Olivat aika tasaisesti pisteitä saava maa, lähes koko ajan tuolla kärjessä roikkuivat. Olemme juuri saaneet myös tietoomme semifinaaleiden tulokset. Ensimmäisessä semifinaalissa, jossa Suomi esiintyi ja kuittasi tiensä johtoon, Suomi sai 3. eniten ääniä, sijoittui siellä heti Azerbaidžanin jälkeen. Kreikka sai eniten, Azerbaidžan toiseksi eniten ja Suomi siis 3. eniten ensimmäisessä semifinaalissa. Tänä iltana Suomen esiintymispaikka näiden kilpailujen avaajana ykkösenä oli ehkä se huono hetki. Mutta Suomi sai kuitenkin 57 pistettä kasaan ja sijoituksen, joka on 21. Ei ehkä ihan odotettu, mutta kuitenkin ihan voimme olla tyytyväisiä, että olemme finaalissa joka tapauksessa. Voimme olla tyytyväisiä siihen, että Paradise Oscar toi omalla tavallaan oman kauniin laulunsa Euroopan katsottavaksi. Suomi toi